Ville Samuli Helforsille radalla 1.12.66 loppunopeus 173 Riku Vuoriselle ja HD Road Kingille 14.20 loppunopeus 145. Tää lähtöön Mika Ronkainen Hajapusalla radalla 1 ja Jani Manttila niin ikään Hajapusalla sitten tuossa radalla 2. Tulee Kurikasta Supergas Bike. Renkaat ovat lämpimänä ja erinomaisen nopea vekotin kyseessä. Palasaako tänään 8732. Radalla 1 vastaavasti Jani Manttila Hajapusalla. Palasaako tänään Manttilalla 9515. Samoihin aikoihin Toni Suokas painaa Filorinsa kanssa täällä. 9 loppunopeus aina 110, sen Jussi Lottasella 10.60 loppunopeus 2.16. Tää lähtöön Jani Manttila Hajapusalla rata 1, 9,5 sekunnin aikoin miestenä painanut ja Petri Koivuniemi tossa radalla. Katsotaan minkälaista aikaa painetaan sitten tähän lähtöön. Jani Manttila 9, tähän lähtöön 12.59 ihmisen. Äsken nähty 9.832 loppunopeutena 227, Rami Vähävirralle 10.95 ja loppunopeutena 219. Tää lähtöön Hemmo Ruusuvuori Hajapusalla radalla 1 ja niin ikään myös Hajapusalla Jani Manttila radalla 2.